JavaScriptia osa kakkonen. JavaScriptin oliomallihan siis tosiaan poikkeaa huomattavasti Javasta, C++:sta, PHP:stä. Meillä ei esimerkiksi ole ollut tuollaista perinteistä erillistä rakentajametodia. Ja se muut työt pidetään useimmiten julkisina, se on vähän filosofinen ero. Tai no ei nyt useimmiten, mutta pidetään kuitenkin. Olioita voidaan luoda erilaisilla syntakseilla. Tällaista pientä eroa. Ja tosiaan JavaScriptikin on kehittynyt sillä, että siellä nyt taitaa uusimmat versiot tarjota tuon rakentajametodian class-avainsana, mutta ne ei kuitenkaan edelleenkään, JavaScript ei tarjoa luokkia noin niin kuin samassa mielessä kuin C++, Java tai vastaava. Monet asiat on olioita, date on olio, math on olio, arrayt on olioita, funktiot on olioita, perustietotyypit eli numerot, merkki on totuusarvot, niin ne ei ole olioita. Niillä on olemassa oliovastineet niin kuin Javassa, mutta eipä niitä suoranaisesti tarvita. Boolean on boolean. Eli me täytyy kaksi syntaksia luoda olio, eli annetaan vaan muuttuja olion nimi ja sitten siis näillä onko nämä nyt kaarisulkeet, enkelin siivet, niin näillä määritetään, että siitä tulee siis olio. Samalla tavalla, jos siinä on kulmasulkeet, niin silloin siitä tulee taulukko, mutta tästä tulee nyt olio. Ja annetaan sinne avain ja arvo, eli jäsenmuuttuja name saa arvon, object, ja sitten pilkulla erotetaan seuraava, ja tässä nyt jäsenfunktio, tai jäsenmuuttuja se ei saa arvon funktio, eli siitä tulee jäsenfunktio, ja se, siellä on vaan console log. Eli tulostetaan konsoliin vähän tekstiä. Nämä on siis erotettu key-value-parit kaksoispisteellä ja sitten eri termit toisistaan pilkuilla. Ja tässä toisessa me luodaan siis tällainen myoset 2. Onko tämä nyt sitten prototyyppi? Voidaan käyttää nimeä luokka, vaikka tämä ei suoranaisesti luokka olekaan. Annetaan sinne jäsenmuuttuja. This.name, eli tämä syntaksi on ihan erilainen näissä ja yhtäsuuruusmerkillä. Sitten siellä joku arvo, ja puolipisteellä lopetetaan samalla tavalla, sinne voidaan sitten jäsenfunktio tehdä. Ja toi ensimmäinen tapaus, meillä on vain yksi kappale siitä, niitä olioita olemassa, niin sitä voidaan käyttää suoraan, ja se puhuu tuolla tavalla. Tässä jälkimmäisessä tuosta NS-luokasta luodaan olio tuohon test-muuttuja, ja sitten test pystyy puhumaan. Eli tässä me on periaatteessa luotu niin kuin singleton. Meillä ei tällaisia olioita ole nyt kuin yksi kappale, mutta tästä voidaan luoda vaikka kuinka monta olioita. Molemmille tavoille on käyttöä, syntaksi on hieman erilainen. Oliohan voi pitää sisällä kaiken näköistä erilaista tavaraa, eli tässä meillä on äsken törmätty julkinen jäsenmuuttuja, ja se näkyy ulospäin sieltä oliosta. Sitten me voidaan tehdä privaatti jäsenmuuttuja sillä, että me pistetään avainsanalla var, vaan luodaan se muuttuja tänne sisälle. Se ei näy ulospäin. Sitten meillä on siellä olion sisällä toinen olio, eli tämä on luotu tällä constructor-metodilla, eli tällaisella, joka alkaa avainsanalla function, ja sitten tässä luodaan sinne toinen olio nimeltä address, ja tämä luodaan sitten taas tällä toisella notaatiolla. Ja sitten täällä on yksi jäsenfunktio, getAge, joka palauttaa nyt tämän age, joka on sitten tämä privaatti jäsenmuuttuja. Jos me halutaan luoda siihen tähän meidän user-konseptiin myöhemmin jonkinnäköistä toiminnallisuutta lisää, niin prototype-avainsanan kautta me voidaan lisätä sinne uusi ominaisuus, eli tässä tapauksessa pituus, ja sitten me luodaan sinne myös uusi metodi, eli info. Ja nyt kun me annetaan luodaan tuosta nyt uusi olio u-muuttujaan ja kysytään sieltä u-infolta, niin sitten se palauttelee, että name on Timoteo, age on 25 ja pituus on 180. Olisiko tuo nyt sitten senttimetrejä? No sitten on vielä tietysti olemassa tällaisia staattisia muuttujia ja funktioita. Eli täällä me on luotu tämä ihan meidän normi olio, jolla on this-avainsanalla määritetty tällaisia perus non-staattisia
non-staattinen dynaaminen jäsenmuuttuja ja sitten myös jäsenfunktio. Sitten me voidaan luoda sinne staattinen muuttuja eli my object, eli tämän nimen kautta mennään ja luodaan siihen joku muuttuja. Eli tässä me jätetään nyt siis tämä prototype-avainsana tuosta välistä, niin silloin tästä tulee niinku staattinen muuttuja ja samalla tavalla staattinen funktio. Näihin ei pystytä viittaamaan luokan nimen kautta, eli tämän uun kautta ei enää pysty siihen viittaamaan, vaan siihen täytyy viitata tämän luokan, ns-luokan nimen kautta, eli tässä tapauksessa tämän myObjectin kautta. Periytyminen. Yksinkertaisimmillaan meillä on joku olio, rakennelma animal, sitten meillä on joku toinen eli doge, ja sitten sen dogen prototyyppiin sijoitetaan uusi animal olio, jonka jälkeen se perii käyttöönsä kaikki täältä animalin sisällä olevan toiminnallisuuden, mitä nyt tässä ei ole, mutta jos sillä animalilla olisi niin kuin nimi, pituus, niin siltä olisi täällä dogenkin käytettävissä. Mutta pitää muistaa, että JavaScript on prototyyppipohjainen, niin siinä ei ole luokkia. Katsotaan tästä nyt pientä räpellystä, eli tämä oli tämä meidän ultimaattisen hieno sivusto. Mä olen erityisen ylpeä tästä mainoksesta, koska se on niin uskomattoman ärsyttävää, että itsekin hävettää. No, niin siis mä loin tänne nyt tähän valikkoon meille linkin tällaiseen JS-testisivuun. Tämä on ihan tyhjä, täällä ei ole vielä mitään. Tyhjä sivu. Ja sinne me nyt haluttaisiin tehdä vähän JavaScriptia. Apinoidaan sen verran tuosta koodia tänne. Tarvitse tyhjästä kaikkea kirjoittaa. Poistellaan täältä nyt tietysti iso kasa koodia, koska tätähän on tässä aivan valtavasti. Nuo pois ja sitten vielä nuokin heivataan kuuseen. Näin, eli koetetaan tehdä sellainen, että pystyttäisiin antaa jonkunnäköinen nimi ja väri. Ja me halutaan tietysti tallentaa ne johonkin, ja nämä on selkeästi tämä on olion paikka. Se saa name color sisäänsä ja näin ikkästä. Nyt ei vissiin tullut hirveästi typojakaan siihen. Sitten hypätään se tänne. Ja tarvitaan tosiaan kaksi kenttää. Tämä ensimmäinen on toi nimi ja tämä jälkimmäinen on sitten tuolle värille. Ja katsotaanpa sitten. No nyt me saatiin sinne ne kentät. Ja nyt jos me painetaan tästä nappulaa, niin siellä nappulan sisällähän oli se Hello World alertti. Erittäin ärsyttävä sekin. Eli nyt näissä molemmissa kentissä nyt lukee nimi ja se voidaan kumittaa pois. Siihen voidaan laittaa uutta tilalla. Ei me tämmöistä haluta. Väli juo vähän ihkeä. Otetaan se käyttöön se placeholderi, mistä oli puhetta aiemmin. Noin, katsotaan nyt. No nyt se tuli tollasella, eli nyt kun me painetaan tähän, niin se häviää sieltä. Noin ikkestä. Nätin näköinen. Sitten poistetaan tuolta toi alertti, sitä me ei tarvita. Sitten apinoidaan tänne alkuun tää meidän JavaScriptit. Eli tuohon väliin. Ja tarvitaan siis tuolta se meidän person-rakennelma. Nämä voidaan heittää kuuseen. Eli nyt kun täältä käyttäjä syöttää uuden ukkelin, niin johonkinhan se tarvitsisi tallentaa. Eli meillä on nyt olemassa se tietorakente, mihin se sisällytetään se yhden olion tieto, mutta sitten me tarvitaan jonkunnäköinen lista, mihin sitten syötetään jokainen uusi ukko. Sitten tarvitaan uusi funktio. Näin ikkästään. Ja täällä tää
JavaScriptin funktiot nyt voidaan siis määrittää tolla tavalla, tai täällä ne on sitten taas vähän eri tavalla määritetty. JavaScript toimii tälleen kivasti, ettei se ihan nipota joka asiasta. Täällä me halutaan nyt sitten kutsua tätä vastaikään luotua funktiota. Ja meidän pitäisi tietysti päästä käsiksi noihin nimi- ja värimuuttujiin, tai arvoihin, ne on ne, mitä me halutaan. Eli kysytään dokumentilta, sitten siellä on get element by id, ja mehän tiedetään, että se id oli nyt sitten name. Noin. Samalla tavalla voidaan kysyä tuo väri. Katsotaan, mitä sieltä tulee ulos. Näin ikkästä refressaillaan. Ahaa, me saatiin kaksi oliota ulos. No totta kai me kysyttiin siis täältä tämä koko elementti. Me halutaan ainoastaan sen elementin se arvo, minkä se käyttäjä on syöttänyt, eli value. Ei me tarvita mitään muuta. Eli kysytään tuolta elementiltä, mikä me on tuolla get-elementillä palautettu, niin sen sisältämä value. Nyt kun katsotaan, mitä tämä tulostaa ulos, niin se tulostaa nyt noin molemmat muuttujat, ja tänne syntyy palindromi. No nythän me voidaan sitten helposti tuosta tuohon person listiin tunkasta tämä uusi vasta luotu uusi ukkeli. Noin, me luodaan siinä siis uusi ihminen ja annetaan sinne noin parametrinen name ja color, ja sen jälkeen sijoitetaan se tuonne listalle perälle tuolla push-metodilla. No katsotaan, mitä jos me nyt laitetaan toi printtaa ulos ton person listin vaikka. No nyt sinne listaa vaan hyppää koko ajan uutta heepoa lisää. Me tuossa nyt tuossa printissä on hirveästi tolkkua, otetaan se nyt pois sieltä. Sitten olisi kiva, jos käyttäjäkin näkisi jostain muusta kuin tuosta konsolista, että mitä täällä tapahtuu. Eli lisätään tänne yksi divi, mihin sitten ruvetaan lisäilemään noita immeisiä. Tälle pitää antaa jonkun sortin ID. Annetaan sille nyt tollanen. Noin, eli nyt se on tuonne, pystytään alkaa tunkea tavaraa. Eli taas me saadaan tuolta dokumentilta kysyttyä get element by id, ja nyt se id on persons, sitten sen inner html, mitä sen sisällä on, nythän on tyhjä, kun se luotiin sen tyhjä divi, lisätään sinne uusi divi. Ja tähän diviin nyt sitten lisätään toi nimi. Katsotaan, mitä nyt tapahtuu. No nyt sinne rupes menemään. Ja näin me saatiin tähän sivustolle lisättyä sisältöä. Käyttäjä syöttää ihmisen nimen, niin se lisääntyy tuonne noin. Mutta meillä oli käytössä se väri. Mitäs me keksittäisiin sille jotain kivaa? Eli lisätään tähän nyt tällainen pieni sisäsiittoinen tyyli. Background color. Ja tähän annetaan nyt sitten arvoksen. Väri tulee vähän tällaista heittomerkki, hipsukka. Settiä, mutta ei maha minkään. Näillä mennään. Ei toiminnu. No ei tietenkään toiminut. Nyt tällaista väriä on ollut olemassa. No nyt me saatiin sinne vihreä. Eli eihän se nyt mikään astastas on mikään väri, niin ei se semmoista osaa. Tähän voi laittaa sitten tietysti vaikka
oranssin tuohon noin tuollaisella heksakoodillakin. Jees, eli nyt me saatiin se lisää aina uuden rivin. Onko tuo rivi nyt sitten kaikkein paras? Muotoillaan sitä vähän vielä lisää, eli päätetään tuo väri, sitten tehdään tästä float left. Laitetaan leveys 100 pikseliä ja korkeus 100 pikseliä. Katsotaan mitä se nyt näyttää. Nyt alkaa tulla tuollaista laatikkoa. Nyt tulee laatikot toisiinsa kiinni. Ei hyvä, eli laitetaan sitä vähän siihen marginaalia vielä ympärille. Nyt kun tuo teksti ei mahdu tuohon laatikkoon. Nyt se mahtuu. Joo, sieltä tulee uusi laatikko joka kerta ja näin päin pois. Nyt on tuo footer-teksti ei mene oikein kivasti, eli laitetaan tännekin vielä sitten pieni styletys. Eli poistetaan noin floattien määrät, niin nyt toi jääpi tuonne. Näin, sitä saadaan kaiken näköisiä erilaisia ihmisiä menemään tuonne. Hieno homma. Such wow. Eli aika simppelisti saatiin vähän JavaScriptia tänne pyöritettyä ja tuo menee nyt tuonne taulukkoon. Eli siis tää on nyt vähän, voidaan sillä promptilla kysyä käyttäjältä joku syöte, mutta se on vähän, ei Facebookika missään vaiheessa laita mitään alertteja ja prompteja, että ei ne ole ihmistä varten. Tää on kätevämpi, että meillä on joku input-fieltti, mistä me voidaan kysyä ja sitten vähän tässä nyt JavaScriptillä vähän tätä sitten tongitaan ja opitaan tulevaisuudessa jotain muitakin keinoja. Tuota. Joo, mitäs siellä meidän kalpoilla oli sitten vielä lisää, eli JavaScriptia ei tällöin tarjonnut ihan hirveästi noita IO-operaatioita, tosiaan alertilla saadaan jotain heitettyä ruudulla ja promptilla kysyttyä, mutta tiedostoihin tallentaminen ei esimerkiksi kuulu JavaScriptiin tällä hetkellä yhtään mitenkään, me ei pystytä luomaan tiedostoja. Siitä on kyllä nyt selainvalmistajat tällä hetkellä tekee ja standardielimet tutkii, että pitäisikö JavaScriptillä pystyä tallentamaan tiedostoja. Siitä nyt on olemassa jonkunnäköisiä viritelmiä, mutta ne ei ole vielä alkuunkaan standardeja, niitä ei vielä pysty käyttämään, eli niitä on turha tässä ruveta sen enempää pohtimaan. Mutta tietohan pitäisi jotenkin johonkin kuitenkin säilöä. Ja selain ympäristössä se perinteinen tiedon tallennuspaikka on ollut keksit, eli evästeet, eli kuukiet. Ja se on vähän jäykkä, mutta se on toiminut jo 20 vuotta, toimii edelleen. No, HTML5 toi mukanaan WebStoraken, ja se on ehdottomasti huomattavasti helpompi käyttää, kätevämpi, ja kaikki modernit selaimet IE8 ylöspäin 8 mukaan luettuna tukee sitä, joten kyllä sitä voi niinku aika huoletta käyttää, ei se ole ongelma. Keksi on siis erittäin rajoittunut tapa tallentaa tietoa. Se kaikki tieto siinä keksissä on yhtenä pitkänä stringinä. Eli me voidaan tallentaa sinne, että username on yhtä kuin player one, ja sitten kun me luetaan se keksi tuohon username muuttuja, niin sinne usernameissa lukee, että username on yhtä kuin player one. Jos tässä olisi pilkulla vaikka erotettuna enemmän näitä datoja, niin tässä olisi sitten nyt pilkulla kaikki tässä perässä. Eli se pitäisi, yksi pitkä merkki on, se pitäisi hajottaa jokaisen pilkun ja on-merkin kohdalta. Entäs jos käyttäjä on syöttänytkin sinne yhden pilkun ja lisää on-merkkejä, se menee vähän vaikeaksi. Mozillan kehittäjät on tarjoaa siihen tällaisia metodeja, joilla pystyy tämän operaation hoitamaan. Eli jos tarvii keksejä, niin tosta voi ottaa suoraan sitten koodia, jolla onnistuu nämä asiat. Mutta me siirrytään suoraan katsomaan tätä WebStoragea HTML5 mukanaan tuomaan parempaa tapaa. Eli se tarjoaa kaksi säilöntäpaikkaa, Session Storagen ja Logger Storagen. Session pysyy vain yhden session ajan, eli jos selain tai välilehti sammutetaan, niin se tieto häviää. Logger Storage on pysyvämpi, eli sen selaimen voi välissä sammuttaa, ja kun palaa takaisin siihen sivustolle, niin se
sivusta pystyy sieltä Local Storagesta kaivamaan edelleen tiedon. Kätevä. Ja näillä molemmat säiliöt on hyvin sinänsä simppeleitä, eli sinne tallennetaan vain key value arvoja, stringejä. Sitten sieltä voidaan kysytä jonkun avaimen pohjalta, se palauttaa jonkun arvon, se voidaan tyhjentää se säiliö. Sieltä voidaan poistaa joku tietyn avaimen vastaava arvo, jota voidaan kysyä suoraan joku NS-arvo. Eli jos tuohon laitetaan kolmonen, niin sieltä tulee neljäs arvo ulos. Tässäkin tietysti löytyy nämä Mozillan dokumentaatiot, jotka ehkä kannattaa vilastaa, jos kun asia kiinnostaa enemmän. No, katsotaan tätä, jos me saataisiin tähän meidän koodiin joku fiksu härpäke. Eli mitähän me sinne tallennettaisiin? No, meillä on olisi session storage ja set item. Laitetaan sinne kuinka paljon näitä on syötetty näitä ihmisiä. Mistä me se löydetään? Me löydetään vaikka tuosta person lististä sen pituudesta. Noin ikkästä. Ja sitten voidaan tää konsole logata ulos. Olipas hieno termi, konsole logata ulos. Kyllä, kyllä. Kaiken näköistä sitä ihminen keksi. Get item. Katsotaan miten toimii. No sinne on aika numeroa saapumaan, eli 1, 2, 3, 4. Ihan oikein, eli me saatiin tallentumaansa. Katsotaan, palataan uudestaan tänne. Hetkinen, sehän alkaa alusta, eli nyt ei ihan se pelannutkaan. No totta kai me tullaan uudestaan tähän sivulle, tää taulukko, lista on tyhjä, jotenka silloinhan tää alkaa sitten alusta tää sijoitus, eli ei hyvä, meidän pitää ensin tarkistaa, että onko täällä jotain. Ja jos siellä on, niin sitten jatketaan siitä, eli kysästään, että if persons on suurempi kuin nolla, ja sitten else, ja sitten tää tulee tonne elsen sisään, eli jos se ei ole suurempi kuin nolla, sinne ei ole silloin mitään tallennettu, ja silloin me voidaan tallentaa sinne tää pituusarvo suoraan. Muussa tapauksessa, tai tässä ensimmäisessä tapauksessa, näiden if-elseen kanssa yhden rivin tapauksessa ei vaadita noita sulkuja, mutta ehkäpä nyt on hyvä olla siellä. Tässä tapauksessa, eli siellä on jo jotakin, niin ei tallenneta sinne sitä listan pituutta, vaan kysytään, että mikä numero siellä on tällä hetkellä sisällä. Ja lisätään siihen yksi pykälä. Lisää tietysti, kun uusi ihminen lisätty. No katsotaan, mitä tämä nyt toimii. Jahas, nyt se kaivoi sieltä jonkun vanhan arvon ja sitä ykköstä lähti tulemaan sinne lisää. Eli mitäs me nyt tässä pääteltiin? Niin tosiaan se kaikki, mitä sinne tallennetaan, on stringiä. Eli tämä on nyt stringiä. Kun stringiin lisätään ykkönen, niin se stringi kasvaa vaan yhdellä merkillä. Eli tulee ykkönen siihen stringin perään. Tämä pitää muuttaa ensin intiksi, parse int hoitaa homman. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. No nythän se rupesi kasvamaan. Harmi vaan, että meillä on tuolla valtava numero tuolla taustalla. Nyt jos mennään takaisin etusivulle ja tullaan tänne uudestaan. Joo, se kasvaa edelleenkin, eli kaikki pelaa. Jees, nyt jos mä sulen tän ja tulen tänne uudestaan tänne mun saitille ja mennään tänne näin ja lisätään sinne ihminen, niin ups keikkaa, nyt se on nollaantunut, eli kun se välilehti on suljettu, niin silloin se nollaantuu, koska me käytettiin nimenomaan tätä session storagea eikä local storagea. Tämmöttinä hienosti funkeeraa ja uutta tulee. Sehän nyt tietysti tässä, kun ei säilö itse tämä tärkeä data ei nyt mitenkään säily, että sehän pitäisi, eli tämä pitäisi nyt saada säilättyä sinne sessioon, mutta se jääköön nyt
omalle vastuulle. Eihän se nyt sekään niin vaikeaa, mutta siihen palataan tuossa myöhemmin ehkä vähän enemmän. Eli tää oli tämmönen tällä kertaa, ei tästä muuta. Nyt on vähän opittu, mitä JavaScriptillä saadaan siis luettua käyttäjältä vähän syötettä ja leikittyä sen kanssa ja heitettyä sitä takaisin tuonne saitille ja vähän niin kuin tallennettua myös myöhempään käyttöä varten.